Noniin. On 21.12.2012 ja pidetään tuotantopalaveria Rote 2. Joo. Arctic Mission. Ja jos keretään, mennään ensi iltaan kattoon toi ensimmäinen osa sitten. Mutta se on kyllä aika hataralla pohjalla vielä. Joo, ei me mietittiin just niin vitun siistiä, jos mennään tuonne pihalle nyt kuvaan, kun siellä on semmonen 10 astetta pakkasta. Kuva nyt on. Tupa on täynnä. Tervetuloa tänne maailman loppuun ja tervetuloa elokuvan The Revenge of the Earthquake ensi ilta. Kyseessä on Trash Video ja Insane Bastardsin toinen yhteistyöfilmi. Ja Trash Videossa on 90 filmi. Ja mitä Insane Bastard kolmas vai mitä se oli? Noin 10. Hei, ne on hyviä filmejä! Korostaa laatuun eikä määrään. Meillä on... Me ei niinkään lasketa niitä, mitä me tehdään 10-vuotiaana numerossa, vaan semmosia elokuvia, mitä me oikeesti pistetään sydän siihen touhuun. Tää elokuva on tehty suurella sydämellä. Tää on vaatinut todella paljon meidän aikaa, todella paljon kaljaa, todella vähän rahaa, mutta tää on semmonen elokuva, mikä on tehty rakkaudella kaikille. Millä kertoisit sen? No! Niin, tarkoitushan oli varmastikin tehdä semmonen elokuva, mitä varmastikaan ei ihan heti tuu ihmisten mieleen, mutta se riittää keskustelun oudolle urille, mä en oo Kiitos äiti. Eli idea tähän elokuvaan tuli aikoinaan siitä, kun rakas apulaisohjaaja lähtee Ville katso todella huonon elokuvan. En muista mikä se on. Tommi, onko sä selvinpäin? Olen. Ville tuli sitten tuomaan mulle sen idean, että hei, mä katsoin tämmösen todella huonon elokuvan. Tässä on tämmönen kohtaus. Ja se idea, mikä siitä tuli, oli se, että me voitais tehdä oikeesti hyvä elokuva. Mikä täällä kankaalla tänään nähdään. Tietyillä kriteereillä, mitä ei ole koskaan aikaisemmin tehty. Pointti siinä oli se. Me katsottiin elokuva, mistä maanjäristys jahtaa autoon ja sitten se ajaa auto ajaa tiellä ja se seuraa se halkeaman sen perässä. Ja me mietittiin, että okei, miten jos toi äijä vaan kääntyisi ympäri? Eikö se halkeaman menisi eteenpäin? Mutta ei, koska jos maanjäristyksessä olisi oma mieli, niin ei menisi, vaan seuraisi. Se on se premissi tässä elokuvassa. Meillä on kummatkin ohjaajat täysin hyvässä kunnossa tällä hetkellä. Miten jos vaan pistetään leffa pyörimään? Ei vielä. Jos sano tuottajalle. Näin tuottajan roolissa olen saanut seurata näiden kahden taiteilijan mahtavaa yhteistyötä, mikä nähdään myös Valkokankaalla. Jota nähdään myös Valkokankaalla hyvin läheistä Kaikki mikä on yhteistyötä. musta on sinun vikas. Niin. Niin. Mutta näin tuottajan roolissa mä haluaisin myös korostaa sitä, että ensimmäistä kertaa ainakin Trash Videon elokuvissa, luultavasti myös Insane Bastardsin elokuvissa, meillä on myös naispääosa. No, minulla, mitä
Miltä se tuntuu olla elokuvassa? Ihan mielettömältä. Siis mä oon näytellyt teatterissa tosi monta vuotta. Tää on mun ensimmäinen virallinen elokuva ja täytyy sanoa, että tää on ollut aivan mieletön projekti tehdä ja on ollut ihan suuri kunnia tehdä näiden hienojen ohjaajien kanssa töitä. Tuottaja ei mainita. Tuottaja lupasi mulle, että kun mulla on viimeinen kuvaus tehty, niin mä saan kuohuviinipullon. Mä saan sen vasta nyt. Ja kiitän tuottaja siitä, että otti mun lempikuohuviiniä, joten kiitos siitä paljon. Täällä sitä ei saa juoda. Kiitos. Loistavaa. No niin, mutta me ilmeisesti on meillä on... Näkkikin, sehän on meidän miespääosa. Joo. Tuu nyt tänne. No niin, Toppe! Ai, Toppe! Fuck you, Haluaisin kysyä sinulta, että piditkö talvikuvauksista? Joo. Jossain vaiheessa tuli Tommilta mulle ilmoitus, että niin, me tehdään tämmönen ja tämmönen elokuva, että sun täytyy tulla tohon näytteleen ja selvä vai the fuck not, mennään nyt, mut mulle ei kukaan kertonut koskaan sitä, että siihen liittyy sellainen helvetin pitkä talvikuvaussessio, on ihan vitun kylmä ollut koko ajan. Pyynikin tuo näköalapaikalla oltiin kuvaamassa ja sua kuvataan 2 sekuntia, sen jälkeen sanotaan venaa. Nyt sä venaat siinä ihan vitun kylmässä paikassa sen joku puoli tuntia, kunnes kamera kuvaa sua pari minsaa venaa. Tätä hommaa on jatkunut yli 2 vuotta. Ja tänään meillä tuli puhe. Sinä kesäkin väliin. Ja Venätys kesä. ja mä vaan vennahdin. Sanoin viimeisessä kuvauksessa, kun kuvattiin Näsin kalliolla, Näsin, mikä se oli, linnasta. Että nyt tää vitun venaaminen saa loppua, että ei enää Aapon kanssa, kun tultiin Amsterdamista pois, mä sanoin lentokentällä, että mä oon aivan loppu odottamiseen ja jonottamiseen, mä en näe ikinä tekee sitä. En koskaan. Sitten siitä menee viikon verran, päästään Villen kanssa kuvaan, niin hei, venaa. Mä en tehnyt mitään muuta kuin venasin monta tuntia ja koko ajan vaan vituttaa, väsyttää, haluu kotio. Ja siihen lisäätte 20 asteen pakkasen päälle, venaa. Seisot täällä vitun pakkasesta. Tänään puhuttiin, että kuvataan 2 osaa. Se alkaa huomenna kuvaukset. Huomenna alkaa kuvaa. Ja sen elokuvan nimi on... Venaa. Aina sä voit syödä marmoripekonia kuitenkin. Mä kävin hakemaan skumppapulloja sitä varten, vaan ensi ilta pidetään hauskaa. Avataan skumppapullo, niin ei saa First of boksauttaa. Venaa nyt vähän. Niin siis The Remains of the Earthquake 2 kuvaukset. Se Arctic Mission alkaa huomenna. ilman paitaa meikäläinen pyydikin. Perustuu siihen, että maanjäristys näkee lämmön, joten Ei saa olla spoilaa liikaa. Älä spoilaa liikaa. tervetuloa kaikki! Wait a minute. Tässä on vielä, jos te haluatte katsoa, niin tässä on vielä Making of Kela. 6 minuuttia. Meille jäi kiittämättä muutamaa ihmistä tuossa. Kyllä, todellakin jäi. Mä haluaisin kiittää tähän väliin esimerkiksi Jussi Huhtala, joka teki kaikki äänien lähti. Musiikit. Jussi! Kaikki ostajat, jotka auttoi meitä tämän elokuvan tekemisessä. Matti Kuusniemi, joka teki Joo, herra tuhot! Loistavaa! Tässä on ehkä 500 muuta tyyppiä, jotka on ollut auttamassa tämän elokuvan teossa ja tää on ollut ihan... 74. Ai 74. Tää on ollut hirveä prosessi ja on ollut kivaa ja on ollut raskasta muuta, mutta kiitos kaikille, jotka oli mukana. Oli kunnia olla mukana tässä elokuvassa. Mun puolesta kiitos kaikille. Ja hei! Semmonen juttu, että meillä on toinen näytös vielä kello 10.
niin samalla lipulla pääsee katsomaan tämän elokuvan myös uudestaan. Kerkiätte käymään ottaa tuopin tai 2 ja sitten takaisin tänne. Ja Ville tarjoaa! Ville tarjoaa! Kiitos kaikille teille, jotka olette täällä! Mä olin sellainen niinku, että äitini rakkaani. keskellä sen verran, että mun pakki on hävinnyt. Ihan mun kaikki. Mä näin tuolla yhden orvon takia. Onko se Annukka hakee? Nyt kun piti alkaa tekemään työjuttuja. Mun on pakko sanoa, että Ville Lähde, Matti Kuusniemi ja muukin Trash-videon porukka. Arvostan teitä ja rakastan teitä. Ja nyt tänään kun mennään Aato ja Ville residenssiin, niin myös rakastelen teitä.